On taas kotikirkon kanavan aika ja minun nimeni on Panu Malkasilta ja tämä on Alajärven seurakunnan ohjelma. Tässä jaksossa on vieraana Turkka Aaltonen, evankelista, joka saapuu Alajärvelle majatalo-iltapäivään sunnuntaina 20.10. Ja tuo majataloiltapäivä, iltapäivä sen aikataulu kuuluu seuraavasti. Se alkaa raamattotunnilla Alajärven seurakuntatalolla kello 15.30. Aiheena paljon jaossa. Ja Turkka siis opettamassa siellä. Kahvit 16.30 myöskin seurakuntatalolla ja sen jälkeen kahvien jälkeen kello 17. Majataloilta Alajärven kirkossa. Oot lämpimästi tervetullut Alajärven seurakuntatalolle ja kirkkoon tuolloin 20.10. sunnuntaina. Hieno päivä tulossa ja olisi mukava, jos saat mukana. Ja seuraavaksi saadaan mukaan tähän ohjelmaan evankelista Turkka Aaltonen. No niin, Turkka Aaltonen, kiitos ensinnäkin kutsusta. Sain tulla tänne kotiin tätä haastattelua tekemään. Niin, tervetuloa Kotikirkon kanavalle ja miten sulla menee? Kyllä mulla on ihan hyvin menee, että olen tulossa Olajärvelle. Tervetuloa. Tota, niin, olet evankelista. Joo. Niin miten ihmisestä tulee evankelista? No kyllä, mulla se oli iso prosessi, että kirjoitin siitä tuossa talvella kirjan ja se oli aikakoinen prosessi käydä läpi 50 vuotta sitten tapahtuneita asioita, jotka Jumala toi yhtäkkiä eteen, että mulla meni, niin kuin voisi sanoa, koko elämä uusiksi siinä vaiheessa. Ehdottomasti. No koitko, että on edellytyksiä siihen tehtävään? Mitä edellytyksiä evankelistalla tarvitaan? No mulla ei ollut kyllä mitään edellytyksiä. Että mä olin, olin, työläisperheestä, jossa ei usko asioista puhuttu eikä, eikä Jumalasta. Ja mulla ei ollut itellä suunnitelmia minkäänlaisia ei kristillisiä. Kuulutti kyllä kirkkoon. Mutta sitten Jumala tuli niin kun mun elämäni voi sanoa, niin kulman takaa yhtäkkiä eteen vieraiden ihmisten tuodessa evakeliumia. Ja se oli mulle sitten se ensimmäinen pysäytys. Siinä sitten käytiin pitkät kädenvainot sinne ja tänne. Ja aikanaan mä sitten ymmärsin, mikä on Jumalan suunnitelma ja se, että yleensä Jumala on olemassa. Se oli jo mulle ihan suuri asia. Miten tähän jotenkin Jumala toimii, kun niin monta kertaa kuulee tuon, että ei ole mitään edellytyksiä, mutta niin vaan Jumala kutsuu työhön ja Jumala voi tehdä syntisen ihmisen kautta ihmeellisiä asioita ja vaikka ihminen kokee, että ei musta ole tähän. Joo, ei, ei mulla ollut kyllä ajatustakaan, että jos joku mun kaverini myöhemmin sanoi, että ei he kyllä olisi mitenkään uskonut, että sinusta nyt tulee joku uskovainen ja, ja vielä sanajulistaja, niin kyllä se oli ihan totta, että ei, ei semmoisia Näkymiä ollut, mutta samalla tavoin niin kuin tietysti kuka tahansa joutuu Jumalan puhutteluun jossain vaiheessa elämässä. Tulee se sitten hyvinä päivinä tai huonoina päivinä. Mulla se tuli nuorena miehenä, mä olin 21-vuotias silloin ja, ja se muutti ihan täysin mun sisimpäni ja suunnitelmat. Mun piti, musta piti tulla ravintoloitsija, mä olin ravintola-alalla ja, ja tota... Jumala sanoi, että nyt ei perusteta ravintoloita, että nyt lähdet kertomaan evankeliumia. Minäkin kokkikoulun aikanaan kävin ja siinä mielessä samalla, samalla uralla ollaan. No tota, mm, mihin tämä tie sitten vie? Mikä se oli se Jumalan suunnitelma, että, että ei tullut turkasta ravintoloitsijaa, vaan tuli Jumalan sanan julistaja? Mihin se tie vie? No mun kohdalla se oli ensiksi se, että mä ajattelin, että että mitä mä teen. Ja tuli sitten tämmöinen tilanne, että yksi ihminen toi mulle prosyyrin, jossa luki, että on joku lähetyslaiva. Mä olin siis ollut kuukauden vai pari uskossa. Ja se seilaa jossain tuolla kauko ja... ja mä ajattelin, että joo, että se, se, hakee laivakokki, että mä voisin hyvin lähteä sinne. Ja mä soitin sitten heille ja, ja sanoin, että, tota, että se oli Ruotsissa heidän päämaja, että, että tota, se oli OM-järjestö, operatio, mobilisaatio ja sitten kysyi, että kauan sä oot ollut uskossa, mä sanoin, että on, mä nyt reilun kuukauden ollut varmaan ja ei, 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 he, ei he ottaa tuommoista, että ne ajatteli tietysti, että mä oon joku seikkailija, Mut mä olin niin täysin valmis, että mä lähden vaikka maailman ääriin tai mihin vaan ja mun lähetysurani loppui sitten lyhyen, että ei siitä tullut mitään, että... Tota, ja varmaan siellä voisi olla ihan eduksikin sekä heille että minulla. Ja, ja sitten meni vielä monta vuotta ennen kuin mä sain sitten kutsun ihan koko aikaiseen työhön, ihan palkkatyöhön, jossa oli sitten kaiken kaikkiaan 36 vuotta. Niin, alku oli kivikkoinen paikkaa, piti ehkä vähän etsiä, niin tuliko siinä jotenkin Tämmönen, että no mitä sä Jumala haluat? No sanotaan näin nyt, että joka on maallikko, jolla ei ole mitään hengellistä koulutusta, ei, ei teologista ja ei tiedä muuta kuin se, että kuinka päin virsikirjaa pidetään kädessä. Ja, ja kun menin kirkkoonkin, mun piti katsoa, että milloin siellä noustaan ylös ja, ja milloin istutaan, koska se oli mulla ihan vieras kulttuuri. Niin sanotaan, että siitä polkaseminen on semmoinen... Ää, aikamoinen kynnys. Ja, ja huomasin, että jos Jumala ei olisi ollut koko homman takana, niin kyllä se olisi varmaan tyrehtynyt heti alkuun. Mutta hän sitten avasi näitä ovia, että no esimerkki vaan, että kun mä hain ensimmäistä paikkaa, niin kristillisen työväenliiton kenttäsihteeriksi, niin meitä oli kuusi hakijaa ja kaikilla muilla oli teologinen koulutus, minulla ei. Mutta mä sitten sanoin, että joo, että herra on minut pelastanut ja mulla on tuonne kutsumus, että mä voisin lähteä julistamaan. Ne valitsi jostain kumman syystä minut sitten siihen. Ja siinä mä olin aika monta vuotta sitten. Kiersin tehtaissa lähinnä ja milloin missäkin vankiloissa ja joka paikassa pitäisi tilaisuuksia evankelistana. No tuosta kiinnostaa vielä kysyä, kun se ei ollut se OM-paikka, ei ollut se, mihin sitten, missä saisi palvella, niin, ja se oli kuitenkin uskon alkuvaiheessa. Niin mitä ajattelet tämmöisestä, että no Paavali, hän, hän ei ihan heti lähtenyt sille valtavalle julistusmatkalle, mitä, mitä hän sai tehdä, niin kun ihminen saa kutsun, niin kuin sinä sait, niin onko se heti toteuduttava vai, vai kuluuko siihen aikaa? Onko, saako siihen kulua aikaa? Siis mun mielestä siinä täytyy välttämättä tulla aikaa ja vaikka mä koin olevani heti valmis, niin sitten Jumala johdatti mut. Tosiaan mä olin ravintolas vielä monta vuotta töissä. Mä olin myöskin laivassa. Mä olin rannikkovartiosta laivoissa. Useassakin eri laivassa hommissa. Johtui siitä, että mun isäni oli siellä koko ikänsä ja hän mun sitten järjesti. Niin mä kerkisin sitten aika paljon op opiskelemaan. Siinä luin raamattua ja hengellisiä kirjoja ja, ja – Opin myöskin käymään seurakunnassa ja siitä meni siis noin kuusi vuotta kaiken kaikkiaan ennen kuin mä lähdin hengelliseen työhön. Kyllä se oli oikein hyvä valmistautumisaika, että, että kyllä mä olisin ollut aika raakille silloin lähdössä. Kyllä ja tie on johtanut siihen, että kaikkien vuosien jälkeen olet tulossa Alajärvelle, niin mitä Alajärvellä on tiedossa? niin Aiheena on paljon jaossa. Mitä, mitä jaat meille? tämmöistä johdantoa? Joo, mulla on ajatuksena puhua yhdestä vanha tästä kohdasta. Se on nyt vielä mulla pöydällä tuossa, mutta se on mulla hyvin vahvasti ollut mielessä ja, ja haluaisin puhua siitä, että minkälainen on Jumalan kutsumus ja minkälaiset on ihmisen edellytykset ja minkälainen on niin kuin se visio, mitä taivaasta tarjotaan ja, ja se, miten ihmiset siihen suhtautuu. Että Eräänlaista rajakäyntiä haluan käydä siellä sitten läpi. Niin, paljon jaossa. Niin, millä tavoin Jumala jakaa? Toki siellä tulee sitten enemmän, enemmän siellä, mutta että, millä tavoin? No, jos me ajatellaan tämän päivän näin, näitä uutisia, kun tulee koko ajan huonoja uutisia, niin <coughs> nehän masentaa ihmisiä ja vie, vie nää, ihmisiä tämmöiseen pimeyteen. Ja, pelkoa ja epäuskoa ja meilläkin jatkuvasti joku ihminen soittaa ja puhuu näistä ikävistä asioista. Ne nyt evankeliumi on kuitenkin positiivinen hyvä asia, jossa Jumalan rakkautta, uskoa ja toivoa jaetaan ihmisille täysin ilmaiseksi ja, ja sen tähden voidaan sanoa, että on paljon jaossa jokaiselle riippumatta siitä, minkälainen hänen taustansa on tai, tai sukupuolensa tai ikänsä. Kyllä. No, kun ihmiset nykyään lukee paljon ja masentuu tavallaan kaikkien uutisten edessä, niin kun Jumala tuo siihen toivoon, toivon näkökulmaa, niin mitä haluaisit just semmoiselle sanoa, kun sanoit tuossa, että miten ihmiset siihen suhtautuu, joka tänään ei usko ja ei näe, että Jumalalla olisi hänelle mitään siihen annettavaa siihen toivottomuuteen. Jos hän ei vielä tänään Jumalaan usko, niin mitä voisit näkökulmia tuoda hänelle tässä ohjelmassa jo? Joo. Sieluhoito on tärkeä asia ja mä koen niin, että sieluhoitoa tarvitaan aina aikaa. Et, et mäkin kun keskustelen ihmisen kanssa, niin usein menee niin kuin tunteja, kun mä pelkästään vaan kuuntelen jonkun ihmisen asioita. Ja sitten se hyvin yksinkertainen lause minkä yksi vanha työkaveri edes mennyt sanoi, kun hänen poikansa tuli kysymään, että isä hänellä on yksi suuri ongelma ja isä sanoi, on, joo, tuu jutellaan ja sitten kun se oli kertonut sen, niin poika tietysti odotti, että isä sanoi että joku se on sen syvällisen viisauden, niin isä sanoi näin, että kuule viedään tämä herralle. Ja niin he veivät ja poika kertoi siellä hautajaisissa, siis, että se oli kyllä niin suuri lahja. Ja, ja mä niin ajattelen, että sama juttu mun kanssa, että mä ratkaisin ihmisten ongelmia, mutta mä voin niitä viedä herralle. Niin tosta on varmaan aika hienoankin palvella, kun saa tehdä noin, että saa julistaa sitä, mitä Jumala on puhuttavaksi antanut ja e, e, viedä asioita herralle, mihin itse ei pysty aina tarjoamaan ratkaisua. Niin eikö ole myös lohdullista toimia evankeli evankelistana? Kun edellytykset on siltä osin Jumalan puolelta näin hyvin kunnossa? On tosi, tosi hieno asia, että me emme pidä tätä maailmaa pystyssä, emmekä myöskään näitä murheita pysty käsittelemään muuta kuin antamalla niitä Jumalalle. Ja oikeastaan tämä on tämmöinen aika lapsenomainen tämä ajatus siitä, että me voidaan luottamuksella joka päivä esittää Jumalalle kaikki. Kysymykset, asiat, ihmiset, odotukset ja sitten niin sanotusti nukkua rauhassa ja jättää ne asiat Jumalan harkittaviksi. Ja, ja jos meille tulee nyt vaikka lapsen lapset kylään tänne, niin me voidaan iltarukouksessa sanoa, että nyt jos joku asia painaa, ne niin voi kaikki jättää Jumalalle, että ei, niiden kanssa ei tarvitse enää nukkua. Niin Sama koskee aikuisia ja vanhuksia ja No sanotaan, että tämmöinen kaikkein ehkä vaikea tilanne, kun mäkin menen joskus jonkun sairaan luokse. On vaikka ihan kuoleman sairas ollut, niin, niin se nyt näkee, että mulla ei ole siihen tilanteeseen mitään erityistä annettavaa. Paitsi se, että mä rukoilen hänen puolestaan ja, ja yritän vahvistaa hänen uskoa siihen, että on Jumala, joka – välittää hänestä, rakastaa häntä ja tahtoo viedä hänet myöskin taivaaseen? No, toi oli hyvä esimerkki jo tähänkin kysymykseen, mutta kysyn siltikin, että tota, kun olet saanut työuras tehdä evankelistana eri järjestöjen kautta, niin miten sinä omassa työssään on saanut niin kuin huomata se Jumalan huolenpitoa? Että sä et todellakaan ole koskaan tehnyt työtä yksin, ees ikään kuin inhimillisesti yksin ollessasi. Joo, kyllä mä koin tosi antoisaksi. Sanotaan, että kenttä yleensäkin. Se, että on, on ihmisiä, on iso verkosto. Et mäkin kiersin ihan koko Suomea, ihan Rovaniemen myöten työkseni, niin, niin, siinä tulee niin paljon sitten jo tämmöisiä ihmistuttavuuksia, joiden nimiäkään ei aina kaikkia muista. Ja sitten ihmiset, kun tulee jossain vastaan, niin sitten ne yleensä edellyttää, että mä muistan heidän – enonsa ja tätinsä nimet ja heidän ammattinsa ja koulutuksensa ja asupaikkansa ja osoitteensa ja puhelinnumeronsakin. Ja, sitten mun on vaan nostettava kädet ylös ja antauduttava, että ei, ei tule muuta mieleen kuin naama. Ja sitäkin yritän sijoittaa välillä Turkuun ja välillä Tampereelle. Mutta se, että meillä on yhteys, niin se on tärkeä ja me, vo, me voimme niin kuin luottamuksellisesti puhua toinen toisillemme ja, ja olla velje ja sisaria herrassa. Niin se, on, se on tosi arvokasta, että et, tota, kun me tultiin niin kuin Kangasallekin asumaan, niin täällä on, tämmöistä, täällä on niin kuin hirveän rikkaita miljonäärejä ja sitten täällä on näitä rutiköyhiä ja mä koin ihan selvästi ja vaimokin, että me, me tultiin vähän niin siihen puolimaastoon, että, että, ollaan niin yhdistämässä kristittyä toinen toisiinsa riippumatta siitä, mikä heidän tämmönen yhteisöllinen taustansa on ja se on muusta rikkautta. Onko se ollut sun näky, mitä olet saanut ehkä koko työuraskin aikana tehdä, että eri lähtökohdista olevia ihmisiä saattaa yhteen nimenomaan, jota yhdistää Jeesus Kristus? Kyllä. Et silloin kun mä tein esimerkiksi kristillisen työväenliiton työssä ja oltiin paljon vasemmistolaisten kanssa tekemisissä ja pidettiin työväen taloillakin tilaisuuksia, niin, niin kun ei tehty politiikkaa. Kun me julistettiin Kristusta, niin kaikkialle toivotettiin aina tervetulleeksi. Se oli mielenkiintoista. Että se, se asenne oli se, että Jeesus kyllä hyväksyttiin, mutta sitten esimerkiksi oikeistolaisuutta vierastettiin ja, ja, tämmöistä, niin mulla se ei ollut mikään ongelma, koska ei me oltu mitään politiikatekijöitä. Me oltiin julistajia, jotka haluttiin viedä evankeliumia kaikille ihmisille ja muistan yhdelläkin paikkakunnalla kirkkoherra sitten näin myöhemmin joskus häntä, niin hän sanoi, että Aattele, sinne tuli työväentalolle enemmän ihmisiä kuin seurakuntatalolle. Ehkä se tarkoittaa joskus sitä, että meidän kristittyjen tulee lähteä sinne ihmisten joukkoon, kun joskus kirkon tai seurakuntatalon kynnys on korkea. Kyllä ilman muuta ja, ja musta on tosi hyvä, että näissä eri ammattiryhmissäkin on tehty tämmöistä pioneerityötä ja, ja joskus kun on ollut näitä, on, on ollut erilaisille ammattiryhmille ja, ja, liikemiehille ja opettajille ja kenen niitä on ollut sitten ollut näitä moottoripyöräjengejä ja kaikki, niin se voi olla jonkulle aina helpompi tulla siinä omassa porukassa ja, ja, mun mielestä se on ihan hyvä. Kristus on siellä samalla tavalla heidän keskellä, kun hänestä vaan todistetaan. Kyllä, juurikin näin. No miten sitten, vaikka olet Alajärjelle tulossa nimenomaan seurakuntatalolle ja kirkkoon, niin tota, ää... Onko Alajärvi sulle kuinka tuttu? Mä olen joskus Alajärvi kirkossa puhunut silloin Veikkolan aikaan. Mä olin Slöyssä, niin mä olin jossain, se oli mun mielestä joku kirkkoilta. Olisiko se, eh, mutta siitä on nyt aikaa kyllä vuosia. Ja, ja tota, sitten oli juhlat meillä oli siellä myöskin. Ja tota, mulla oli jotain esirukoispalvelu, silloin vastuulla, mutta... Muuten olen kyllä ajanut vauhdilla ohi. <tuhu> Tervetuloa Alajärvelle ja kiva, että tuut. Kiitos tästä haastattelusta, Turkka Aaltonen. Joo, kiitos vaan. Ja todettakoon se vielä tässä vaiheessa, että Turkka Aaltonen on siis tulossa Alajärvelle. Alajärven seurakunnan majataloiltapäivään sunnuntaina 20.10. Ja tuon iltapäivän aikataulu kuuluu seuraavasti. Raamattu tunnilla aloitetaan kello 15.30 Alajärven seurakuntatalolla aiheella paljon jaossa opettamassa siis Turkka Aaltonen. Ja totta kai kahvit opetuksen jälkeen kello 16.30 myöskin seurakuntatalolla. Ja majataloilta päivän päättää majataloilta Alajärven kirkossa kello 17 ja sielläkin puhumassa Turkka Aaltonen. Eli olet lämpimästi tervetullut Alajärven seurakunnan majataloiltapäivään. Ja luen tähän ohjelman loppuun ensi sunnuntain kirjetekstin, joka löytyy kirjeestä roomalaisille luvusta 10. Kaikilla on sama Herra ja häneltä riittää rikkautta kaikille, jotka huutavat häntä avukseen. Onhan kirjoitettu, jokainen, joka huutaa avukseen Herran nimeä pelastuu. Mutta kuinka he voivat huutaa avukseen sitä, johon eivät usko? Kuinka he voivat uskoa siihen, josta eivät ole kuulleet? Kuinka he voivat kuulla, ellei kukaan julista? Kuinka kukaan voi julistaa, ellei häntä ole lähetetty? Onhan kirjoitettu, kuinka ihanat ovat ilosanoman tuojan askelet. Mutta kaikki eivät ole olleet evankeliumille kuuliaisia. Jesaja sanookin, Herra, Kuka on uskonut meidän sanomamme? Usko syntyy kuulemisesta, mutta kuulemisen synnyttää Kristuksen sana. Nyt kysyn, eivätkö he ehkä ole kuulleetkaan sitä? Varmasti ovat. Heidän äänensä on kaikunut kaikkialle, heidän sanansa maan ääriin asti. Mulla on joskus työpöydällä pyörinyt semmonen raamattu, missä on oikeastaan vaan kannet. Se on semmoinen näyten raamattu, missä saa kuvan siitä, miltä se kirja voisi näyttää ja minkälainen on se paperilaatu, miltä se valmis raamattu näyttää. Ja jos sellaiseen raamattuun tarttuisi sielun hädässä, niin se jättäisi kyllä kylmäksi. Sieluhätä ei katoa mihinkään. Mutta kun ihminen on sieluhädässä, niin silloin raamatusta, siitä valmiista Jumalan sanasta, missä on se Jumalan antama sana, niin sieltä löytyy apu. Siihen voi luottaa. Ja sitä ei kannata muuttaa, sitä ei saa muuttaa. Raamattu sen ilmoittaa, että tätä ei saa muuttaa, koska Jumala on sen antanut rakkaudessaan ilmassu itsensä, että mä haluan ihmisen pelastaa. Jumala haluaa sut pelastaa. Raamatusta löytyy apu sielun hätää. Jumala on lähettänyt ainoan poikansa sovittamaan tämän maailman syntejä, jotta ihminen, syntinen ihminen, voisi saada synnit anteeksi ja pelastua. Se sana, se ei ole tyhjä, niin kuin se raamattu oli, vaan se on Jumalan sanaa, johon voi luottaa. Tällainen oli tämänkertainen kotikirkon kanava, joka on Alajärven seurakunnan ohjelma. Minun nimeni on Panu Malkasilta ja palataan asiaan taas ensi viikon torstaina kello 17, jos luoja suo. Erittäin paljon siunausta. Moikka!